No, onko mä lähettäjänä? Tulis hurraa muuten paljon enemmän, jos tosiaan olisi. Lähtikää kaikki yhtä aikaa, niin mä voin huutaa aina kiertoa. Otetaan tossa nyt tota... Ja mun pitää tietysti alta juosta pois. Esteitä on nyt niin paljon, että ei voi lähteä. Mä lasken kolme ja kolmella sitten lähetään. Yksi, onko valmiina kaikki? Joo. Yksi, kaksi, nyt!